Moikka ja tervetuloa bussiin 29 kohti Lamminrahka. Tervetuloa Rongan kadun pysäkille, josta minä kävelen ihan lyhyen matkan rautatieasemalle. Tämä näin on osa 2, random-asemia keskellä ei mitään. Ja tämän päivän asema on Tampereen C-alueella ja se on Tampere-Haapamäki radalla. Ja tässä näin on mun juna DM12 rakentaja CGD Wagonga vuodesta 2004 vuoteen 2006. Tässä näin on Oriveden asema. Ja tässä näin on Orivesi keskustan asema, avattu jo 3. kerran vuonna 2007, koska uusilla DM12 junilla on niin nopeat kiihdytykset, että tämä asema pystyttiin avaamaan. Ja tämä avattiin ekan kerran vuonna 1931, ja sillä välillä junasema on ollut auki näinä aikoina. Asematiedoissa ei sanottu, kuinka monta matkustajaa tänne asemalle tulee päivässä. Ja tänne tulee 8 junaa päivässä. 4 Tampereelle, 3 Keuruulle ja 1 Jyväskylään. Ja toisella puolella on taloja ja toisella puolella on pelkkä peltoa. Että jes.